Hello! Me kuvattiin viimeksi video Sapinan pikkusiskon kanssa, jossa saa ostaa mitä se halusi ikinä 100 €. Ja tasapuolisuuden nimissä on Sappen vuoro ostaa 100 €, mitä ikinä se haluaa. Joo! Sapina haluaa ensimmäisenä kuulee mennä katsomaan. Mikä se oli? Joku Fruit Roll-up juttu. Fruit Roll-up juttu, mitä voisi löytyä Amerikan kaupasta täällä Helsingissä. Niin lähdetään katsomaan ensimmäisenä se ja sitten katsotaan mitä kaikkea sä haluat ostaa 100 €. Shokini! Oi, tossa on tommosia Cheetos. Sä pitää katsoa ikkunan läpi, että olisiko siellä niitä Fruit Roll-upseja, mutta kauppa on kiinni. Mennäänkö Starbucksiin? Oletko sinne? Bombastic side eye. Mut Lidlissä on kanssa niitä Fruit Roll-upseja. Haluatko niitä? No en todellakaan. Miksi? Real Fruit Roll-ups. No fufu. Mulla onko itellä online-valmennus, joten mä en saa syödä mitään tänä päivänä, mitä saappe syödä. Mä menen vaan katsomaan nyt. Joo, mä vaan ethän se voi sitä takas suuhun laittaa. Mitä meinaat ottaa? Täällä ei oo sitä, mitä mä haluan, niin mennä Burger Kingiin. Okei. Kello 12. 20 vaille. Mennään sit Mäkkiin. Is me a butikin ka auki. Halleluja! 6 € meni. Nyt mulla on vaan 44 € ja... Sulla on 94 €. Joo. Tässä on mun aamupala. Oliko se hyvä se banaanipirtelö? Joo. Tää on tylsää. Tää on hyvä. Seuraavaksi Musti ja Mirri. Miten muuten bubbis voi? Hyvin, se on iso. Se on kasvanut ihan super paljon. Voitais näyttää se, kun kertoo, kun mä tuun hankoa. 7 € tähän. 10 € meillä tähän. Sapina sanoi, että haluaa myös tämän. Niin mä sanoisin, että sä voit kysyä kassalla, että sopiiko se chinchilla, niin se katsomaan sanoi, mulla ei ole mitään chinchilla. Mä sekoitin sut teriaa, tarkoitin hamsteriaa. No niin, menehän siitä nyt. Nyt meni 22 €. Ihanaa, kun sä sait 100 € käytettäväksi, sä käytät 22 € sun hamsteriin. Kyllä mä oon ostaa varmaan enemmän, jos mä löydän. This is the one. Markuksen tyttössä sanotaan tosi hyvä. Toi on hyvä. 3,70. Joo, sit tää. Ripsari, 10. No thank you. Sabina valittelee, kun se ostokset painaa, mutta mitä meni ostamaan 3 kiloa hiekkaa? No bubis tarvii. Siis sieltä lähti 15 € meikkipeili. Kyllä se sinne mahtuu. Silloin kun mä olin nuori, niin tää oli mun lemppari hajuvesi. Mä maksaa nykyään vaan 10 €. Tää menee ostokseen kyllä. Tää on hyvä. Sabina alkoi tekee laskelmaa, että paljon siellä on mennyt tänne normaaliin. Nyt se ottaa ton 10 ripsarin pois. Nyt. Tätä on toi tonne. Tää nyt tulee ostokseen. 2 €. Miksi sanot ostokseksi? Se ostoskoriin. Sai. Ostokseen. Sabina on jo 2 hajuvettä ostoskorissa ja nyt se haluaa vielä kolmannen. Niin testataan, että mikä... Toi hyvä. Oh, sori. Oh, no. Ei. Hyi. Tähän tää menee. Myös tätä mä käytin mun lapsuudessa paljon. Sabina ottaa senkin. Ostoskoriin. Hiusi oli 4,60. Euro 2 hyvään sijoitukseen. Vettä. Täällä on tosi kiva kaikki pääsiäismunia, jos kaipaatte. Vinkkejä, mistä hakee, no, tekee vaan 4 €. 4 €, Twix on 6 €. Ja aika hyvän kokoisia. Paljon meni? Tässä meni 37, eli mä oon käyttänyt arvoa 50-60 € jo. Mulla on tää normaali vettä. Hyvää. Minne sitten? Joku vaateliikke. Mikä on? Se purkkaa, miten me sain. 30 € maksaa. Mitä? Haa. Mennään laittaa kiinni. Ihmiset on sikoja. Okei. Seuraavaksi kokeillaan liivejä. Onko se liian iso? Saako sitä kiristetä? Eikä ole, se on XS. Joo, on se pieni, vielä yksi pieni. En mä tiedä. No mä voin katsoa, onko se XXXXX. On se kumma, kun joutuu töihin tää. Ai! No niin, katsotaan, kun ne voi kiristää täältä. Niin ei se enää silloin ole pieni, eiku iso.
Onko se liian iso? Se on aika puffi. Se on aika iso. Saatat lumiukot. Ehkä ei kuitenkaan. Ski, pipiri, pam, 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 yes, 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 boom, boom, noin. Mä oon poikki. Mä löysin tällaiset makeat housut, joita mä käyn testaamassa. Ja Sappel on edelleen projektiliivien löytö. No, no, no. Treenikipu on tuskaa. Ei pystyis mennä. Ai, ai. Siellä on muutamat liivit löydetty ja mun mielestä tää olisi makea. Voi jumma! Mitä? Onko tämä se? Siis tää on niinku 3-vuotiaille. Ja tää peitä yhtään mitään. Se on kroppi. Mitäs se? Ja sit katsomaan Bubbikselle jotain ruokakulhoa. Ennen on paljon painoa. 5.50. Sabina haluaa laittaa tähän Bubbiksen ruoan, niin se näyttää paljon esteettisemmältä hänen huoneessa. Tää on tarkkaa puuhaa. Normaali juomaa. Sabina haluaa palata nyt sinne Big Bockiin kokeilemaan uudestaan sitä Puff Puff Takkeja, koska ei ole löytynyt mitään muuta. Nyt me menemme takaisin sitten Big Bockiin. Se lähtee messiin. Täällä lasketaan, että onko budjettia vielä jäljellä. Tässä on 25. Joo, se maksaa 29. 2 euroa meni yli budjetista. Mä maksan laput kortilla. Lähti heti päälle. Ja nyt me lähdetään vielä käymään siellä amerikkalaisessa kaupassa. Voi päästä sinne alun. Aika paljon kaikkea löytyi 100 eurolla. 2 euroa meni yli budjetin. 2,10 euroa. Ja uusi yritys. Ei juma, voitteko te kuvitella kuinka hölmö mä olin? Me käytiin täällä aamulla ja tässä lukee aivan selkeästi, kuten tekin olette varmaan huomanneet. Maanantai ja lauantai auki. Nyt on sunnuntai. Ja me katsottiin valta kellon aikaa, että kello 12 auki ja nyt me ollaan taas siellä. Tämähän ei ole auki, perha! Hän soittaja kysyy, jos on... Ei ollut numero eikä ollut tapea, mutta mä voisin tilata, Sabina tulee ensi viikolla meille, mä voisin netistä tilata kaiken maailman ihania juttuja, niin pääsit silloin testaamaan niitä, sopiiko. Noniin, sitten esitellään nopeutelle meidän tai Sabinan ostokset. Täällä oli tää meikkipeili. Normaalista. Vesipulla. Kristiina Akileiran hajuvesi. Sitten oli toi hiusöljy. Tää oli tää meikinpoistoaine. Toinen hajuvesi. Sitten oli nämä liivit. Sitten oli toi Bubbiksen ruokakulho. Joo. Mustista ja mirristä Bubbikselle kaiken näköistä. 3 kiloa hiekkaa. Ja mitäs muuta? Kaiken näköistä. Sabina tulee jälleen viikon päästä Helsinkiin, niin katsotaan sitten mitä kaikkea me voitais kuota teille. Laittakaa tuohon ehdotuksia alas ja nähdään sitten. Moikka!